hyökkää. Kanada ollaan kynnessä. Suomi laukoo ja maali! Suomi on voittanut maailman mestaruuden! Löikö mörkö sisään? Löikö mörkö sisään? Mörkö! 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 Hiljaa tuossa! Tyhmä Suomi voitti palvelijaa! Palvelijaa! Mitä nyt? Minä en tykkää Suomesta. Mene ja pommita Suomea. Mitä se sanoikaan? Onnittele Suomea. Halloo, presidentti Niinistö täällä, hei. Kiitos onnitteluista. Kiva kun kannustit. Voitto oli meille tärkeä. Näkemiin. Ei tässä näin pitänyt käydä. Palvelijaa! Palvelijaa! Mitä nyt taas? Ei meidän pitänyt onnitella Suomea, vaan pommitella Suomea. Nyt mene ja räjäytä Suomen presidentin talo. Mene ja räjäytä presidentin talo. Miksi? No, mitä väliä sillä on? Valveen elokuvakoulu.